spotted me. I'm taking shots. Kill leader. Opening fire. Round new one. Kill leader. Beginning. Watch ring for them. Countdown. Hey, we're spread out a lot. Look at the map. Look at the map. The next ring is far. Enemy down. Oho. Reloading. Killed an enemy. Che se va a mettere l'enemy. Level 1. Reloading. Sono un'attività cannabissi. Siis täällä olisi ollut tullut tappelua niin kuin niin me oltaisiin voitu ehkä tarvista. Tässä aina mennä sinne, minne muutkin menee. Just. AK. Reloading. Enemy down. Reloading. Enemy down. Reloading. Aha. Patching myself up. Sanois löysit jostain Himlökin. Hyökkäys alue. Lokaat alle. Se yksinä täältä toi tyyppi. Oo. I am repairing myself. Attention, delivering care package. Looks like a care package is coming in. Big things in that. Recharging my shields. These are many. Healing up. Yeah.
half the squads remain. Onks se vilkaat ollut? Joo. Eikä se sit mennä omissa aina. Löytiinkö? Joo, tuolla mä osuin siihen pari kertaa. Lähtikö se pois? Nee. Oi. Aatiin vedetty. Mitä sä muuta sä vittu tolle velle oikeesti? Se ois ollu melko noloa vai mitä? Siis se ois ollu. No nyt me tapettiin se. Me ei olla ei täysin feilattu tätä ehkä. Mennään tuohon kupuun. Aika. Mä voin tuli niinku heijilaa sut. Mä oon sit aika kupuun. Round 2. Beginning ring countdown. The next ring is quite far. Mitä kupu sattuu? Se on laatelija. Mamma mia. Kohti on mamis. Oh. Mille ei oo mamua? Asia nyt on vaan sillä lailla, niinku Okti. Että Ville tykkää mamusta. Niin. Sieltä se tyyppi tulee, sieltä se varmaan tappuu 2 vuoria tai jotain. Aika kova pelaaja. Oh, mut mä oon edelleenkin sitä mieltä, että sen olisikin pitänyt tulla meidän kanssa mieluummin. Vaikka se onkin hyvä. Ehkä se on se solopelaaja, kun tässä ei voi pelaa solosta, niin se menee tälle. Mun mielestä kovin reilua, koska tää on vähän niinku, tää on se juju tässä vähän. Ilkeä ihminen. Kato somea, se on yllättävän lähellä jo meitä. Oho. Ko
kovaa. The ring's close. 10 seconds. You saw that? That thing? Mitä siis sanoo? En mä ymmärrä tätä kieltä. Kuulosti ählä. Vähän meni väärään suuntaan. Watch out for the new kill leader, friend. Let's explore this way. Attention, delivering care package. Care package coming in. Let's go this way. Is this a new hero ability or some shit? Ah, you are. It's poor. Yeah, not that guy. I don't speak any Spatalusk. I'm sorry, my friend. I will use the health drone. And next on the ring here. Deploying health drone. Let's explore this way. Suuttu Villelle. Ei saa suuttua. Mille se juna meni jo? Oh, siellä on kova tappelu menossa. Ei armaa. Persit se kaikki, no vittu pois tieltä. Ei armaa kellekään. Recharging shields. Looks like I'm the kill leader this time. Recharging my shields. I am taking fire. Oho. I have been down. Et tuli kyllä munakranaatti heti. Tuu tänne! Ah, sä oot siellä puolella. Sille. Tossa. I'm healing guys, I'm healing. I'm too low. Yksi vihollinen enää. Ja yksi enää. Oh my god. We are champions finally. You are the Apex champions. Jee. Mä löysin uuden lempiasi. Me tehtiin sohti. 3, 2, 7.